Moi. Siitä on pitkä aika, kun mä oon taas keskustellut suomeksi mistään. Vaikka suomen kieli on se, minkä mä osaan, ja englanti on se, mitä mä en osaa. Enkä varmaan osaa suomen kieltäkään. Mutta siis, miten mä olen tässä edennyt tässä mun musiikin luomisessani. Korostan mun musiikin luomisessani. Mä en väitä osaavani oikeasti yhtään mitään oikean maailman asioista. Niin mä aloitan sillä, että mä kirjoitan päivämäärän ylös. Tänään on... Missä mennään päivämäärä? Tänään on 15.7. 15.7.2023. Sitten mä kirjoitan kellonajan. Glo. 8.18. Noin. Sitten tässä Yamahassa on tämmösiä style-rytmejä. On teknoa, trip-hoppia, electro, trance, drum and bass, dance floor, house, abstract beats, rap, hardcore, old school, fresh, R&B, slow jams. Niin, mä oon oikeesti aika hölömö, puutteellinen tahtien ymmärtämisen suhteen. Niin, mä oon nyt alkanut sillä tavalla tutkimaan näitä tämmönen koneen tarjoamia tahteja, meneekö mä aina sinne menee. Niin tota... Siitä on niin pitkä aika, kun mä oon tehnyt, että mun pitää katsoa, että kaikki on suunnilleen sinne päin. Niin tota, tässä nyt on esimerkkinä 001, eli tekno. Kuin kovaa se tulee. Okay. Kokonaisuudessaan tää olisi. Tämmönen. Sitten kakkonen. Trip hop, kolmonen. Nelonen. Niin. Koska mä en taju oikeesti tahdeista yhtään mitään. Otetaan noita vähän pois noita. Noin. Niin mä yritän etsiä semmosia tahteja, missä on semmonen muoto. Tässä ei varsinaisesti ole sitä, mitä mä hain. Tässä alkaa jo olla semmoista Treak 010. Tässä ei ole tarpeeksi ainakaan. Tässä ei ole tarpeeksi. Not interested. Not interested. No siinä on sitä muotoa. Sori. Joo. Sitten tulee niinku se auttaa mua luomaan rakennetta, mutta mä en käytä tätä nyt. Ei. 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 No jos mä lähden tällä liikenteeseen. Eli siis me lasketaan se. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 esimerkiksi. Missä mun kursori on tuossa?
y, ka, ko, ne, y, ka, ko, ne. Sitten se mitä mä teen, niin mä yleensä 3 kertaa liennän sitä. Koska mun mielestä se kuulostaa siltä. Sitten mä teen niin. Mä katson suunnilleen, miten ne tahdit rakentuu siellä. 1 graafisesti näkee helposti. 1, 2, 3, miten sä haluu laskea. Vaikka lähtee niistä. Mä teen siksi näin, koska mun mielestä se triggeroi mun aivoja soittamaan eri tavalla, kun se stereotahtiääni muuttaa paikkaa. Niin. I'm not like this small, and I don't know why I speak. En suomea tässä kohtaa. Noniin. Mä varmaan laitan ton. Usein jostain syystä pidän pianosta täällä Lodge Auditorium. Mitäsi? Seuraavaksi varmaan kannattaisi soittaa kitaralla ja...
Joo. Mä teen nyt sillä tavalla, että mä soitan jotain muuta tähän jollain muulla. Mutta mä teen sen videon niin kuin tähän saakka, koska tätä on kestänyt 42 minuuttia. Niin mä leikkaan tän ja... Koska tää nyt on ehkä se tärkein vaihe, minkä mä oon tässä oppinut uutena, täysin uutena asiana. Kiitos, kun olet katsonut tämän ja kuunnellut tämän. I don't deserve it. Tehdään maailmasta parempi paikka, eikö sitä jo? No moi.